tutustumme nyt siihen, miten Gummeruspihkala-suvun sukuyhdistykseen voi helposti liittyä verkossa. Etsi ensin kotisivumme vaikka Google-haulla Gummeruspihkalan sukuyhdistys ja klikkaa sen jälkeen linkistä. Ja täältä kotisivujemme etusivulta löytyy kohdasta yhdistys, kohta jäsenyys. Siitä klikkaamalla aukeaa sivu, jossa kerrotaan muun muassa näistä eri jäsenyysmuodoista, jäsenmaksuista, jäseneksi liittymisestä, mahdollisista osoitteen muutoksista ja tietyistä suostumuksista, jotka pyydetään, jotta voidaan sitten sujuvasti viestiä jäsenistölle. Niin ikään kerrotaan tästä meidän käytössämme olevasta jäsenrekisterisovelluksesta Flow Membersista. Ja meillähän on käytössä nämä tietosuojavaatimukset ja tietosuojaselosteet niin kuin asiaan kuuluu. Mutta katsotaanpa itse tuota jäseneksi liittymislomaketta. Se löytyy tästä kohdasta jäsenyys tai sitten kohdasta lomakkeet. Sieltä aivan ensimmäisenä löytyy sitten tämä jäseneksi liittymislomake. Siitä klikkaamalla avautuu tämä lomake, jossa sitten on osa pyydetyistä tiedoista on pakollisia ja ne on merkitty tämmöisellä punaisella täpällä ja muut on sitten vapaaehtoisia, mutta niitäkin tietysti toivotaan saatavan. Eli etunimi, koko etunimi tai kaikki etunimet ja sukunimi tietenkin. Sähköposti ei ole pakollinen, mutta se on perin suotavaa, jotta viestintä sitten kätevästi sujuu. Puhelinkin on toivottava, vaikkei se ole pakollinen. Postiosoite sen sijaan on pakollinen, samoin postinumero ja postitoimipaikka. Syntymäpaikka ei ole pakollinen, mutta sekin olisi hyvä saada. Sukupuolen kohdalla voi valita tai jättää sitten ilmoittamatta. Ja se, mikä on tärkeä kohta, niin on tämä jäsentiedotteet, uutiskirjeet, jäsenlehti. Tässä lukee toivottu uutiskirjeen vastaanottotapa, mutta tämä koskee myös sitten jäsenlehteä. Eli voidaan toivoa sitä saatavaksi sähköpostilla tai paperilla tai sähköpostilla ja paperilla. Tai sitten, jos ei halua lainkaan, niin senkin voi valita. Se täytyy olla pakollisena valittuna, jotta pääsee tästä eteenpäin. Jäsenyysmuoto. Täällä on 2 vaihtoehtoa. Yksilöjäsen, jolloin vuosijäsenmaksu on 30 €, ja sitten perhejäsen, jolloin maksu on 35 €. Eli jommankumman sitten pitää valita. Isän nimi on vapaaehtoinen, samoin äidin nimi. Tämän jälkeen vain painat lähetä-painiketta, jonka jälkeen saamme tästä tiedon. Eli tämän jäsenrekisterin tietoihin pääsee käsiksi tällä hetkellä yhdistyksemme sihteeri Tuula Pihkala, rahastohoitaja Markus Varvio ja allekirjoittanut Matti Pihkala. Kun on tämä jäseneksi liittymislomake saatu, niin tarkistamme ne tiedot ja sen jälkeen sitten lähetämme henkilölle laskun jäsenyydestä ja siihen liittyen myös erilaista informaatiota meidän yhdistyksemme toiminnasta. Eli näin helppoa on liittyminen, eli lämpimästi tervetuloa kaikki uudet jäsenet meidän sukuyhdistyksemme jäsenten joukkoon.